kansainvälisen oikeuden emeritusprofessori Lauri Hannikainen. Teillä taitaa riittää tätä eduskunnan kirjaston asiakkuutta erilaisilta vuosikymmeniltä. Milloin ensimmäisen kerran kävitte eduskunnan kirjastossa? Aloitetaan vuodesta 1948. Olin 5-vuotias ja isä oli työssä eduskunnan oikeusasiamiehen kansliassa ja mennessään sunnuntaina ylitöihin otti minut mukaan ja minä leikin eduskunnan kirjastossa kansanedustaja Rantamaan tyttären kanssa. Muun muassa siellä yläparvella juoksentelimme ja oli erittäin miellyttävää. Silloin eduskunnan kirjastohan sijaitsi vähän eri paikassa. Se oli siellä päätalossa. Joo. Niin kuin oli myös oikeusasiamiehen kansliakin. Sitten aloit opiskella, oliko Helsingin yliopistossa? Oikeustiedettä aloin opiskella ja sitten eduskunnan kirjastosta tuli se paikka, jossa nimenomaan luin. Ja juridiikka ei minulle ollut, se oli lähinnä tervajuontia ja päätin, että aina kun olin tunnin lukenut, sain puoli tuntia lukea lehtiä, joita oli kirjastossa paljon ja sen tuloksena minä radikalisoiduin 60-luvun hengessä. Ja siitäkin on ollut pysyviä jälkiä sitten elämässäni. Olitte eduskunnan kirjaston hallituksen jäsenä jossakin vaiheessa? Olin hallituksen jäsen. Se oli 90-lukua, eli 4 vuotta olin ja ihastelin, kuinka siellä oli tyylikkäitä kansanedustajia, rouvia, ja jotka olivat tulleet sieltä ulkomaan kierrokselta ja toiselta. Ja se oli erittäin hieno ilmapiiri ja sitten usein kun lopetettiin ja niin minä lähdin Turkuun hoitamaan virkaani, niin kirjastonhoitaja Laaksovirta pakkasi minulle vähän eväitä, jos niitä oli jäänyt sitten. Mutta mä vielä huomauttaisin, että silloin kun mä tein väitöskirjaa nimenomaan 80-luvulla, niin taas eduskunnan kirjastossa ja mä sain luvan liikkua vapaasti tuolla varastossa ja tietyt kirjat olisin löytänyt silmät kiinnikin. Ja kun väitöskirja valmistui, niin kiitin sitten kirjastonhoitaja Haimia siitä, että hän oli niin edesauttanut väitöskirjan valmistumista. Eli nämä elektroniset aineistot on tietysti käteviä käyttäjä ja nopeita, mutta niissä on ne omat ongelmansa sitten. Tulee paljon aineistoja, jotka saat netistä, mutta sitten välillä ilmoitetaan, että eipä saakaan enää jotain tietystä osoitteesta. Ja mä sanoisin, että kaikki niin kuin faktatiedot ja sanotaan kansainvälisten järjestöjen päätöslauselmat, muistiot, kaikki tämmöiset löytyy hyvin. Mutta sitten mitä muuta löytyy, niin se on sitten niin kuin aika hajanaista. Miten tämä kansainvälinen oikeus, miten maailma on muuttunut? 90-luvulla oli toiveet korkealla. Se oli kansainvälisen oikeuden vuosikymmen YK:ssa ja kun vuosikymmen loppui, niin tuntui, että tässähän voi siirtyä eläkkeelle ja voisi siirtyä vähän aikaisemminkin. Sitten tuli syyskuu 2001. Kaikki pyörähti ympäri näiden terroristitekojen takia. Siinä mentiin 2000-luvun alkuvuodet, mutta nyt nimenomaan Yhdysvaltain nykyisen presidentin tultua valtaan, niin suunta on kääntynyt kyllä niin huonompaan ja siinä ei Venäjä edes auttanut sitä, että en tiedä, onko näiltä taholta mitään ehdotuksia, jotka palvelisivat kansainvälistä yhteisöä. Että nyt ollaan kyllä niin kuin aika aallonpohjassa. Kansainvälisen oikeuden tutkija, niin kuin mikä on semmoinen tärkein ominaisuus sinun mielestäsi? Englannilla pärjää nykyään niin pitkälle, mutta ehkä se olisi kuitenkin semmoinen niin kuin laaja kansainvälinen näkemys, että en halua lähteä vaan niin kuin oman maan asioista, vaan niin kuin laaja kansainvälinen näkemys. Ja sitten, että kun tehdään tutkimusta ja julkaistaan, niin että ne ei ole sitten niin kuin patriotismia, vaan ollaan niin kuin tieteen puolella. Niin monet kansainvälisen oikeuden professorit, esimerkiksi ne on myös samalla maansa ulkoministeriön niin kuin, asiantuntijoita ja joskus ne tuntuu, että ne puurot ja vellet menee sekaisin. Toki meillä Suomessa on siinä mielessä hyvä, että kun meillä on ulkopolitiikkakin niin kuin pienen valtion politiikkaa, niin
siihen nähden aika hyvä on ollut.